No nii, kell on 15.17, me laeme masinaid peale ja liigume Pärnu poole. Mehed siin lõikavad teed ja ühe. Vaatii hermoa. Liitelen huuda fucking. Elämä on lyhyt, niin se on todellakin. Joten ota kaiken irti kun vielä pystyy. Aika toimeen ryhtyy. Ja se on vaan niin, et joskus sä pakit. Ja aina ei me tasa nää laajat ja napit. Mut se ei oo mikä syy. Alkaa perääntyy, liikkuu eteenpäin täytyy. Antaa kurre sotkee fillarin rauhas. Rimmaa siivet selkää ja liitellen kauas. Tyhjä tasku, mut lyyrisesti vauras. Timanttinen tyyli ja lyyli mun kaulas. Hätäsimmät menkö eeltä käsin. Mä tuun perästä jalan, menin biitistä sekasin. Pelikentällä flash, kun sekasin mä vaan liitelen. Ja peippaan ne pakit. Aika kuluu joka päivä. Antaa timalasis joka valuu. Koska meillä on käynyt himo mäihä. Ihan turha enää miettii ees paluu. Elämä vaan on niin lyhyt. Nuori sun on pakko näyttää kyvyt. Mut liikkuva laiva on helpompi ohjaa. Eteen tulee mitä kohtaa. 2 askelta eteen ja 1 taakse. Rattaat pyörii, kyllä sä saat se. Jos on kartta löytyy aarre. Piilotettu manalle. Homit on siellä kun tarvii, et kysy tiellä. Kun harmi eikä tää vieläkään valmis. Ehkä mä vieläkin nalkis ja haluun viedä ne karkit aina täs vieressä. Jos tarvit pystyssä vielä ne palkit. Pysykää vierellä mun raaki. Missä on emotsioon? Türa Suomeen!
aga palju see oli? Palju või? Väga palju ei olnud mingi. Pane nüüd! Eluvideo tuleb reaalselt, pane nüüd! Seisab või? Lase läht. Võib-olla minu oma vist taha poole. Äkki jah.